Arkistosta löytynyt kuuluisen Väinö Bremerin lyhyt viesti kertoo, että oli vain uskallettava. Eräs alkuvaiheiden tilanne Ahvenanmaalta kotiin startatessa. Minä sanoin konsulli Lukanderille, että mitä me tuollaisella radiolla tehdään, kun ei kerran se ollenkaan toimi, mikä me sitä me hyötyy, että heitetään ulos se vaan. Ja niin Lukander sanoi, hyvä on, että rahaa tulee paremmin, niin pannaan pois se. Ja sumussa Olli naputti teidän olkapäähänne. Sehän oli iso kone, niin että ohjaamo oli siksi leveä, että ei lentäjä nähnyt muuta kuin vasemman puolen, ja Olli taas sitten oli kaula pitkänä ja silmät kovana, niin oikealta puolta katsomassa. Ja tällä tavalla me lensimme, ja jos jotakin näkyi, niin silloin tuli vaan tuollainen pieni kosketus, ja silloin mä tiesin, että nyt heti vasemmalle. Ja pahimmat esteet oli esimerkiksi, kun merellä lennettiin matalalla, niin oli siihen aikaan, kun oli purjealuksia. 2- ja 3-mastoisia purjealuksia, ja nämä valkoiset purjeet valkoisessa sumussa, niin ne oli vaarallisia.